ja työntekijöiden toivomalla tavalla. Ja niin kuin tuossa mainitsin jo aikaisemmin, niin työnantajilta odotetaan huomattavasti aikaisempaa vahvempia arvovetoisia agendoja ja erityisesti johtamiselle ladataan tosi paljon uudenlaisia odotuksia, jossa myöskin edellytetään sitä, että näitä arvoja eletään todeksi vahvemmin kuin koskaan aikaisemmin. Mutta tässä oikeastaan lähinnä nämä taustasanat, joita halusin tässä avata ennen kuin mennään sitten katsomaan, että mitä nämä meidän 4 megatrendiä kaiken kaikkiaan ovat ja miten nämä 4 megatrendin alle liittyvät 14 yksittäistä vähän enemmän niin kuin suppilossa tiiviimpää alatrendiä sitten asettuu. Ja niin kuin tuossa Henna sanoi, niin mielellään vastaan kysymyksiin, mikäli meillä vaan aikaa jää, mutta toivotaan, että esitätte kysymykset tuossa esityksen lopulla vasta. Tai sitten tietysti käyttäkää hyväksenne sitä chat-toimintoa. Keskustelu on ainakin mun puolesta auki. Tämä esityksen nimi, The New Human Age, viittaa hyvin vahvasti siihen, mistä tässä on kysymys. Eli tietynlainen uusi inhimillisyyden aikakausi, tai tämmöinen voisi sanoa ihmisyyden ja inhimillisyyden renessanssi, joka nyt tulee ensimmäistä kertaa myöskin tällä voimalla työmaailmaan ja erityisesti yrityspuolen työmaailmaan. Manpower Group on lanseerannut tämän Human Age-käsitteen Davosissa jo yli 10 vuotta sitten. Ja jo silloin ja erityisesti tänä päivänä niin kun tämän otsikon tärkein viesti on se, että inhimillisestä pääomasta tulee tai oikeastaan on tullut jo merkittävin työmaailman muuttuja ja talouskasvun veturi. Vaikka me ollaan viime vuosien aikana kuultu valtavasti kauhutarinoita ja nähty kaikenlaisia kauhuskenaarioita roboteista ja automatiikasta ja digitalisaatiokehityksestä, joka tulee ja ottaa meidän työpaikat, niin todellisuudessa se, mitä on tapahtunut, on se, että teknologia on itse asiassa nostanut ihmisen potentiaalin, ihmisen kyvykkyyteen ja taitoihin liittyvää kysyntää entisestään, ei missään tapauksessa korvannut niitä. Ja oikeastaan voisi sanoa, että tämä 4. teollinen vallankumous ja teknologinen kehitys on niin kuin mahdollistanut tämän hetken uudenlaisen ihmisajan, jossa ihminen hyödyntää teknologiaa ja digitaalisia työkaluja parantaakseen muun muassa ihmisten välistä vuorovaikutusta, ollakseen myöskin tietysti tuottavampi ja ennen kaikkea eläkseen merkityksellisempää elämää ja työelämää. Työelämä on osa elämää ja nyt haetaan merkityksen kokemusta enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja tätä mä tarkoitin, kun sanoin, että tämä viesti on niin kuin monella tavalla kuitenkin tosi lohdullinen, tosi optimistinen ja myös ihan realistinen. Eli tänään en ole maalaamassa kauhukuvia tai pelottelemassa ketään, vaan ehkä enemmänkin tuomassa toivoa tämän esityksen kautta. Näin. Me myös uskotaan, tietysti Manpower Groupissa ollaan globaali toimija ja ollaan nähty se ja uskotaan, että myöskin sillä, että me tuetaan ja viedään edelleen tätä teknologista kehitystä eteenpäin, mutta ihmisen ehdoilla, niin sitä kautta on mahdollista myös rakentaa enemmän tämmöisiä kaikkia ihmisiä niin kuin koskettavia vaurauden polkuja ja hyvinvointia myöskin sit mahdollisimman monille. Tässä kun käytän sanaa vauras muuten, niin toivoisin, että suomen kielessä löytyisi parempi käännös englannin kielen sanalle prosperity. Eli vauraudella tässä ei missään nimessä tarkoita pelkästään materiaalista vaurautta, vaan yleensä kaikenlaista hyvinvointia, mitä sen sanan alle voidaan laittaa. Mutta lähdetään katsomaan ne trendejä vähän tarkemmin ja aloitetaan tuosta ensimmäisestä megatrendistä, joka on tämä meidän väestörakenteen muutos eli demografia, joka esimerkiksi Suomen kohdalla on tietysti vahvasti rakenteellinen. Eli niin kuin kaikki tiedetään, meillä on Suomessa demografinen vinoutuma, joka oikeastaan hurjistuu entisestään, eli meidän huoltosuhde on heikkenemässä, työtä tekevän väestön osuus suhteessa koko Suomen kansaan on kapeutumassa, ja tätä ristiriitaa ei ole pystytty ihan täysin vielä ratkomaan. Samaan aikaan uudet sukupolvet, eli erityisesti olette kaikki kuulleet puhuttavan milleniaaleista, niillä tarkoitetaan käytännössä pääsääntöisesti Z-sukupolvea, eli vuosina 1997-2021 syntyneitä ihmisiä ja sitten osittain myöskin Y-sukupolvea, joka on Zetan edeltäjä 81-96. Ja
vuoteen 2025 mennessä Z-sukupolvi muodostaa 27% maailman tästä globaalista työvoimasta. Tämä on hyvä huomioida tässä vaiheessa, koska Z on erittäin vahvasti jo edustettuna työmarkkinoilla. Toki siinä on toimialakohtaista vaihtelua hyvinkin paljon, mutta tähän on nyt hyvä sillai kyllä suhtautua vakavasti ja kunnioittavasti, koska nyt meillä on sukupolvi, joka ei tule sulattamaan tätä nykymenoa. Kyseessä on tämmöinen digitaalinen, maantieteellisesti hyvin rajaton sukupolvi, jonka ykkösprioriteetti on lokaatioriippumaton työ. Samaan aikaan tämä sukupolvi on se sukupolvi, joka edeltäjien vähemmän on kiinnostunut palkasta. Eli palkka ei ole se suurin ajuri, esimerkiksi kun he valitsevat, mille yritykselle tai organisaatiolle, tai ehkä paremminkin, minkä yrityksen tai organisaation kanssa he haluaa tehdä töitä. Sen lisäksi milleniaalit ja zoomerit, erityisesti eli zetat, haluaa toimia työpaikassa, jossa autonomia, oma päätöksenteko ja valinnan ja vaikuttamisen mahdollisuudet on viety hyvin pitkälle. Ja myöskin sitten työ- ja vapaa-ajan balanssi pitää olla kunnossa. Eli elämä ei ole työtä varten, vaan tavallaan sen muun elämän pitää pystyä, tai työn pitää niin kuin jotenkin suhtautua siihen muuhun elämään. Sellainen asia, mikä on myös hyvin leimaavaa näille zoomereille, on se, että mikäli heidän työnantajansa ei pysty tarjoamaan heille näitä asioita, mitä he odottavat, tai voisi käyttää ehkä sanaa vaativat, niin joka toinen on valmis kävelemään ulos työpaikasta ja jättäytymään tyhjän päälle, mieluummin kuin tekemään työtä semmoisessa organisaatiossa, missä on minkäänlaista arvoristiriitaa heidän omien arvojensa kanssa. 2/3 tekisi mieluiten töitä startup-ympäristössä, ja tämä liittyy myöskin tähän vahvaan autonomian, itseohjautuvuuden ja osallisuuden tarpeeseen. Ja niin kuin sanoin tuossa jo näistä arvopohjaisista valinnoista, niin tässä on hyvin ehdoton sukupolvi, eli arvokysymyksissä ei tehdä kompromisseja. Työnantajan pitää pystyä elämään todeksi ihan päivittäin näitä juhlapuheissa ja julistuksissaan kuvaamiaan arvoja. Ja se linssi on todella kriittinen ja herkkä. Tietysti niin kuin tiedetään, niin ihan ilmastonmuutoksesta johtuen, niin tämä on myöskin se sukupolvi, joka tulee altistumaan elämänsä aikana 4-7 kertaan useammin tämmöisille hellejaksoille, poikkeuksellisille hellejaksoille kuin vanhemmat sukupolvet, joten myös nämä ympäristö- ja ilmastoteemat on äärimmäisen vahvasti mukana siinä, mitä he odottaa, minkälaisia toimenpiteitä he työnantajilta odottaa. No, miten tämän kanssa nyt sitten eletään, niin muutamia ihan käytännön vinkkejä. Meillä jonkun tämän tutkimuksen lähdeaineistossa oli haastateltu Amazonin toimitusjohtajaa ja kysytty, että mitkä asiat on heillä. Heillä on tietysti niin kuin hyvin nuori työntekijäkunta, ja oli kysytty, että mitkä asiat heillä on niin kuin vaikuttaneet siihen, että mikä tämän Amazonin niin kuin hyperkasvun takana olevista niin kuin tämmöisistä tekijöistä on se kaikkein merkittävin. Ja hän oli vastannut, että se, että jokaisen tiimin pystyy ruokkimaan 2 pizzalla. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin tämä tarkoittaa just sitä, että on onnistuttu rakentamaan tämmöinen ison yrityksen startupin kaltainen mallinnus, jossa tiimit on riittävän pieniä ja riittävän autonomisia, jotta se merkityksellisyyden kokemus säilyy ja työn tuottavuus on erittäin korkealla. Eli tässä on nyt oikeastaan muutamat tämmöiset asiat, mitkä on hyvä mainita tästä uusista sukupolvista, erityisesti nyt fokus tuossa Z-sukupolvessa, eli zoomereissa. Joka tapauksessa niin sen verran pitää vielä sanoa, että 73% näistä zoomereistakin niin kuin toivoo pääsemänsä vakituiseen työsuhteeseen. Eli kuitenkin tavallaan haetaan sitä turvaa, mutta ei millä tahansa ehdoilla. Mä jatkan vähän vielä noista arvoista, eli asia, joka koskee ei pelkästään nyt sitten nuorempia sukupolvia, vaan myös ulottuu paljon pidemmälle. Arvoihin pitää sitoutua, arvot pitää hakea tuoretiskiltä joka päivä. Ja sellainen tietynlainen niin kuin työntekijäpuolen aktivismin nousu huomattiin jo viime vuonna,
Et se on niin kuin voimakkaampaa kuin koskaan ja tota, yrityksiltä odotetaan kaikissa ikäryhmissä, kaikissa sukupolvien ryhmissä tämmöistä niin kuin maailmankansalaisen roolia. Luottamus hallintoon on kaikkialla maailmassa poikkeuksellisen alhaista, alhaisemmalla tasolla kuin koskaan aikaisemmin, ja yrityksiltä odotetaan tietyllä tavalla tämän tämmöisen niin kuin arvotyhjiön täyttämistä, eli yritysten pitää ottaa paikkansa maailman kansalaisina. Mihin tämä asia ulottuu, niin tietenkin sitten niin kuin, no ESG-asioihin, eli vastuullisuuskysymyksiin, ympäristövastuukysymyksiin, yhteiskuntavastuukysymyksiin sekä sitten tietysti hyvän hallintotapaan liittyviin asioihin, mutta myöskin diversiteettikysymyksiin ja niiden todeksi elämiseen. Tarkoitan sitä, että esimerkiksi tämmöisiä asioita kuin henkilön tai työntekijän etnistä taustaa tai sukupuolta ei voida enää tarkastella samalla tavalla kuin aikaisemmin, vaan pitää niin kuin hyväksyä ja pitää arvostaa sitä, että näitä muuttujia on ihan valtava määrä. Ja sitä kirjoa ihmisenä olemisesta ja identiteeteistä ja identiteetin käsitteistä on enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja tästä täytyy olla tarkka myöskin esimerkiksi siinä, että minkälaisia sanoja ja ilmaisuja me käytetään. Näin. Noista oikeastaan vielä asia, mikä on hyvä nostaa tuossa noiden vastuullisuuskysymysten ja erityisesti näiden ympäristövastuukysymysten alla, niin on tietysti se, että tämä vihreä siirtymä tulee tuomaan ja luomaan valtavan määrän uusia työpaikkoja. Meillä on syntymässä näiden asioiden ympärille kokonainen uusi, valtavan iso ammattikunta, ja tähän ei vielä oikeastaan ole niin kuin osaamista organisaatioilla. Ne yritykset tai ne organisaatiot, jotka panostaa vastuullisuusasioihin ja ESG-asioihin jo ennakoivasti tai jotka on aloittaneet sen työn jo hyvän aikaa sitten, on myöskin ne, jotka kriisitilanteissa on havaittu parhaiten näitä häiriötiloja ja ennakoimattomia muutoksia kestäviksi. Trendi 3 tämän megatrendiotsikon alla haastaa perinteisen koulutuksen. Eli niin kuin me tiedetään, niin koulun penkillä hankitut pätevyydet ja kyvykkyydet vanhenee tällä hetkellä nopeammin kuin koskaan aikaisemmin, ja näin ollen sitten myöskin tämmöinen niin kuin perinteisten tutkintojen ja muodollisen koulutuksen jahtaaminen semmoisissa ammateissa tai tehtävissä, joissa esimerkiksi niin kuin regulatiivisista syistä ei ole välttämätöntä, niin se on auttamatta vanhentunut, ja samaan aikaan kun kärsitään osaajakriisistä, niin edelleen työmarkkinoilla tuijotetaan ihan valtavan paljon tiettyihin muodollisiin pätevyyksiin, tutkintoihin ja kvalifikaatioihin. Ja samaan aikaan meillä on isoja määriä niin kuin tosi kompetentteja, motivoituneita, innokkaita, osaavia hakijoita, jotka on hankkinut sen täsmäosaamisen ihan jossain muualla. Ja tässä kohtaa niin mä haluan ravistella työnantajia kyllä siinä, että meillä on paljon tekemistä vielä tässä niin kuin asenteellisella puolella. Muutamat isot yritykset, tuossa on mainittu nyt Google, Delta Airlines ja IBM, on lähtenyt tähän jo niin kuin tosi etupainotteisesti mukaan ja rikkomaan tätä ja näyttämään muille mallia. Eli siellä uskalletaan rekrytoida huomattavasti rohkeammin alanvaihtajia ja parasta mahdollista kyvykkyyttä. Ja sitten otetaan enemmän vastuuta itse siitä, että päivitetään se työntekijän osaaminen sellaiselle tasolle, että työ sujuu. Neljäs asia vielä tässä oikeastaan tämän megatrendin alla on se, että samaan aikaan me haastetaan tämä eläköitymisen konsepti. Niin kuin tiedetään, iäkkäämmät työnhakijat on tosi epäedullisessa asemassa työmarkkinoilla. Vain noin joka viides työnantaja on valmis etsimään kipeästi kaipaamansa osaamista siinä niin kuin eläkeiän kynnyksellä olevien henkilöiden keskuudesta. Ja koska maailmassa tulee vuoteen 2030 mennessä olemaan 25 miljoonaa täyttämätöntä työtehtävää, niin meidän on pakko haastaa tämä koko eläköitymisen konsepti ja muotoilla
se uudelleen. Meillä on miljoonia erittäin kyvykkäitä, erittäin motivoituneita henkilöitä, jotka on eläkeiän kynnyksellä tai sen jo ylittäneitä, paljon pitkän uran tehneitä, eri alojen ammattilaisia, joilla on paljon annettavaa. Tässä on yksi erittäin vajaasti hyödynnetty potentiaali vielä työmarkkinoilla. Siinä oli ensimmäinen megatrendi ja sen alta 4 alatrendiä. Ja mennään eteenpäin, eli pysytään edelleen ihmisessä, ollaan tässä inhimillisyyden vallankumouksessa. Niin kuin sanoin tuossa alkupuheessa, niin työmarkkina on erittäin voimakkaasti kuluttajistunut. Yksi niin kuin merkittävin tavallaan, missä se näkyy esimerkiksi tässä niin kuin rekrytointimaailmassa, on se, että myöskin niin kuin rekrytointi on erittäin ehdokasvetoista ja työnhakijakeskeistä. Yksi asia, minkä toi pandemia muutti, niin oli se, että hyvin suuri osa ihmisistä, ja nyt me puhutaan taas koko tästä sukupolvien kirjosta, totesi, että itse asiassa elämä on elämistä varten, life is life. Se niin kuin tavallaan arvostusten tasolla, niin jopa ne sukupolvet, jotka oli tähän mennessä kokenut, että työ on vähintään sieluvulla 1 tai 2 elämässä, niin kääntikin sen arvomaailmansa ihan toisinpäin. Yle teki viime syksynä kyselyn, jonka mukaan suomalaisista jopa puolet oli muuttanut arvoasetelmiaan tai oikeastaan niin kuin maailman kuviaan ja sitä kautta myös arvojaan viimeisten 2 vuoden aikana. Eli tässä on tietenkin tämä koronapandemia, mutta myöskin sitten tämä meidän turvallisuuspoliittinen kysymys ja tietysti tilanne lähialueilla. Eli pandemia on ollut siinä mielessä myöskin ihan suuri siunaus. Se on pakottanut ihmiset pohtimaan enemmän rajoja. Ja sitä, että mihin ne kannattaa vetää, mikä arvo on työllä ja mitä siltä työltä halutaan. Tämä ei missään nimessä ole sukupolvikysymys. Et itse asiassa tuossa koronapandemian aikana ja sen jälkeen, kun me tehtiin näitä eri sukupolviin ja heidän odotuksiinsa ja arvostuksiinsa liittyviä kyselytutkimuksia, niin huomattiin, että nämä asiat toi itse asiassa ihmisiä ja sukupolvia lähemmäs toisiaan kuin koskaan aikaisemmin. Eli siellä muun muassa yksi tärkeä prioriteetti kaikissa ikäryhmissä oli oman ja lähipiirin turvallisuus, ja kaikki muu rakentuu niin kuin sitten sen kautta ja sen varaan. Eli työ halutaan suunnitella elämän ympärille, ei toisinpäin, niin kuin ehkä tämmöisessä hyvin perinteisessä luterilaisessa Suomessa ja työmaailmassa on totuttu pitkään ajattelemaan. Naisille töitä naisten ehdoilla. Koronan kärsijät kautta maailman on ollut naiset, eli tietysti naiset, jotka esimerkiksi monissa ei niin kehittyneissä yhteiskunnissa ja työmarkkinoissa on olleet niitä henkilöitä, jotka on hoitaneet paljon niin sanottuja näkymättömiä palvelutehtäviä, niin tietysti kerralla pyyhkiyty pois työmaailmasta ja työmarkkinoista, mutta yhtä lailla esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa esimerkiksi niin kuin ei ole tämmöistä Suomen kaltaista loistavaa infraa, jossa yhteiskunta pyörii, tuli tilanne mikä tahansa ja lastenhoitopalvelut rullaa ja niin edelleen, niin enemmän ja enemmän naisia jäi kotiin, eli tavallaan palattiin tosi pitkä matka taaksepäin tämmöisissä niin kuin perinteisissä sukupuolirooleissa. Nyt tietysti kun pandemiasta on kutakuinkin selvitty, niin tämä tilanne ei ole korjautunut samalla tavalla. Suomessa tätä kehitystä, negatiivista kehitystä on toki nähty myös, eli Suomessakin on selkeästi havaittu tämmöisiä sukupuolittuneita naisille epäedullisia vaikutuksia, jotka näkyy edelleen, mutta ne on jäänyt kuitenkin paljon pelättyä pienemmiksi. Mutta kaiken kaikkiaan niin kun, naisille tämä työn joustavuus, autonomia, mahdollisuus vaikuttaa työaikoihin, työn tekemisen tapoihin ja niin edelleen, niin se ei ole niin usein vain kiva lisä kuin ehkä miehille. Mä puhun nyt tässä sukupuolista tällain binäärisesti, mutta varmaan ymmärrätte kaikki, mitä tällä tarkoitan.
Tämä on yksi ihan huomio, joka on hyvä sanoa ääneen myös Suomessa. Ja toinen asia on se, että työnantajien tarjoama työn ohella tapahtuva osaamisen kehittäminen ja kouluttaminen, työntekijöiden kouluttaminen ei kohdistu tällä hetkellä tasapuolisesti miehiin ja naisiin. Sitä tarjotaan miehille herkemmin kuin naisille. Sitten nelipäiväinen työviikko, asia, joka on puhuttanut hyvinkin paljon viime viikkoina myös Suomessa, ja olette varmaan kaikki seuranneet tutkimuksia, joita tähän liittyen on tehty. Tämä on myöskin yksi semmoinen ehkä koronapandemian ajan siunauksista, eli on myöskin kyseenalaistettu niin kuin työtuntien ja tehokkuuden suhde. Tämä korrelaatio on tällä hetkellä tietysti se kuuma peruna, mistä paljon keskustellaan. Nelipäiväistä työviikkoa on simuloitu siellä täällä, ja sen tulokset suhteessa toiminnan tehokkuuteen puoltaa mallia vahvasti. Toki jälleen siinä on äärimmäisen paljon toimialakohtaisia, tehtäväkohtaisia vaihteluita, mutta tämä on myös asia, joka kannattaa kyllä sillä lailla ottaa ihan vakavasti. Tämä on ja saattaa olla yksi voittava tekijä, kun kilpaillaan osaamista erityisesti kasvualoilla. Työhyvinvointi alkaa mielestä, enemmän kuin koskaan aikaisemmin ihmistä tarkastellaan kokonaisvaltaisesti, ei ainoastaan niin kuin, tavallaan työpanoksen antavana objektina, vaan ennen kaikkea subjektina, jonka henkinen hyvinvointi ja mielenterveyden säilyttäminen, samoin kuin jaksamisongelmien ennaltaehkäisy ja hyvissä ajoin myöskin mahdollisten kuormitusten kierteiden katkaiseminen on tosi tärkeää. Tämä yleinen turvattomuuden tunne maailmassa on entisestään pahentanut mielenterveyden haasteita, ja se näkyy työelämässä, se näkyy aikaisempaa suurempina poissaoloina ja myöskin tietynlaisena erittäin paljon lisääntyneenä henkisenä pahoinvointina työpaikoilla. Niin kuin me kaikki tiedetään, mielenterveyden ongelmien ennaltaehkäisy on aina tosi paljon edullisempaa kuin niiden ongelmien hoitaminen sitten siinä vaiheessa, kun ollaan menty tietyn rajan yli. Työn maailmassa ja Suomessakin on valtava mielenterveyden kriisi, jota ei tulla ratkaisemaan ainoastaan mielenterveyden ammattilaisten toimesta. Ja kyllä me työnantajat ollaan hyvin pitkälti myös vastuussa siitä, että me luodaan ja ylläpidetään sellaista maailmaa, jossa ihmiset oireilisi mahdollisimman vähän. Miten se tehdään? Jälleen kerran autonomia, oikeanlaisen merkityksen tunteen ja kokemuksen saaminen ja aidon kunnioittamisen osoittaminen, toisen rajojen, omien rajojen kunnioittaminen ja myöskin se, että me nähdään ihminen. Trendi 9 tämän toisen megatrendin alla haastaa myöskin semmoiset perinteiset uratikapuut, eli enemmän kuin koskaan ihmiset on kiinnostuneita oman osaamisensa sivuttaissuuntaisesta kehittämisestä. Etenkin uudet sukupolvet kyseenalaistaa hierarkiat voimakkaasti, ja itse asiassa yhä useampi ihminen on vähemmän kiinnostunut siitä semmoisesta perinteisestä alhaalta ylös tyyppisestä etenemisestä, uraportaissa kiipeilystä, mutta entistäkin kiinnostuneempi siitä, että aika nopealla tahdilla pitäisi pystyä niin kuin laajentamaan omaa osaamistaan, omaa toimenkuvaansa ja kartuttaa myöskin kokemuksia. Eli me tullaan näkemään entistä vähemmän työntekijöitä, jotka ovat valmiita tekemään yhtä ja samaa asiaa vuosikausia. Ja mitä nuorempiin sukupolviin mennään, niin se tahti saattaa olla joskus niin kuin todella nopea ja se saattaa näyttäytyä tämmöisenä niin kuin sitoutumattomuutena, mitä se ei kuitenkaan siis leimallisesti ole, vaan se on oikeasti semmoista niin kuin ääretöntä kokemuksen ja oppimisen nälkää, jota kyllä niin kuin tässä asiassa voittavat työnantajat huomaa ja haluaa lähteä proaktiivisesti tukemaan. Eli osaamisen tunnistaminen, kyvykkyyden potentiaalin ja ennen kaikkea myöskin sen intohimon tunnistaminen ja ohjaaminen siihen suuntaan, mihin se työntekijä toivoo, niin on kyllä erittäin kannattavaa.
Mennään kolmanteen megatrendiin, eli kiihtyvä teknologinen muutos. Ja niin kuin tuossa jo mainitsinkin, niin kiihtyvä teknologinen muutos ei ole mitään sellaista, mitä pitäisi oikeastaan niin kuin pelätä, vaan se on ehdottomasti asia, joka on meille hyvä renki. Tähän liittyen niin ihmisten osaamisen kehittäminen tulee entistä enemmän olemaan organisaation omalla vastuulla. Etenkin kasvualojen täytyy itse kasvattaa omat talenttinsa. Ja etenkin tätä ajatellen, että valtavaa työvoiman tarvetta ajatellen, tässä vaiheessa on pakko myöskin ravistella tämmöistä suomalaista hyvin toimialauskollista rekrytointikulttuuria, eli nyt viimeistään on hyvä huomata kyllä ne erittäin motivoituneet alanvaihtajat, jotka on tosi valmiita lähteä mukaan tähän kehitykseen. Teknologia-aloillahan on irtisanottu tosi paljon ihmisiä ja osaamista, ja samaan aikaan sen rekrytoidaan hurjasti uutta, ja tämä tämmöinen niin kuin liike tulee tästä entisestään voimistumaan ja jatkumaan. Miksi teknologia-aloilla irtisanotaan ja toisaalta sit rekrytoidaan uutta, niin se liittyy tähän toimenkuvien voimakkaaseen transformaatiokehitykseen. Eli kaiken kaikkiaan niin kun 2 vuoden päästä maailmassa tulee olemaan 149 miljoonaa uutta digitaalista työpaikkaa. Me käytetään tämmöistä sanaa kuin new collar rooleja. Eli ne on tämmöisiä jonkinlaisia ihmisen ja robotin hybridejä, jossa robotti tekee tämmöisen automatisoidun, hyvin rutiiniluotoisen työn, ja ihminen tekee sen, mikä vaatii oikeasti sitä inhimillistä potentiaalia. Mutta kyetäkseen tähän ihminen kaipaa uudelleen koulutusta, täydennyskoulutusta ja niiden kyvykkyyksien kehittämistä, mitä sitten nämä uudet roolit meitä kaikilta tulee vaatimaan. Puolet meidän työvoimasta, mukaan lukien minä, tullaan tarvitsemaan seuraavan 2 vuoden aikana jonkinlaista osaamisen päivittämistä ja näiden asioiden niin kuin ympärillä olevan ymmärryksen avartamista. Ja samoin työnantajat tarvitsevat tietoa näistä uusista toimenkuvista ihan vaan ajatellakseen myöskin sitä, että minkälaista potentiaalia kannattaa nyt rekrytoida, ettei tehdä sitä vain niin kuin tällainen liian lyhyellä linssillä, liian lyhyen tähtäimen tarpeisi. Ihmisystävällisyys työpaikalla, eli voisi sanoa tämmöisestä niin kuin dehumanisaatiosta rehumanisaatioon, niin tämä on tosi voimakas tämä liike. Tässä nyt vähän jo toistan, mitä olen sanonut tuossa aikaisemmin, mutta niin kuin miten tämä liittyy tähän teknologiaan ja teknologiseen kehitykseen ja vallankumoukseen, niin oikeastaan se voisi kuvata niin, että teknologian voimaa tulee käyttää nimenomaan tähän rehumanisaatioon. Tämmöinen yksinkertainen matemaattinen laskukaava, että jokainen euro, mikä organisaatiossa käytetään teknologiaan, uuteen teknologiaan, niin jokaista euroa kohtaan pitäisi sijoittaa 9 euroa siihen ihmiseen, joka hyödyntää sitä teknologiaa, eli 1:9. Toistaiseksi en ole nähnyt yhtään organisaatio, jossa näin olisi tehnyt, mutta se on ihan hyvä tavoite meille kaikille. Mitä pidemmälle tämä kehitys menee, niin sitä enemmän näistä tämmöisistä inhimilliseen kyvykkyyteen liittyvistä työelämätaidoista, eli pehmeistä taidoista, eli soft skilleistä tulee niitä kovia taitoja, jotka toimii myöskin sitten voittavien organisaatioiden tärkeimpänä kilpailukykytekijänä. Hybridityö vaatii uudenlaista määrittelyä. Hybridityön käsite on tosi kompleksinen. Se ei ole etätyön ja läsnätyön yhdistelmä tiettyjä prosenttiosuuksia tasapainotellen, vaan se on oikeasti valtava säkillinen tämmöisiä työntekijän tekemisen variaatioita, joihin meillä on edelleen tässä niin kuin työmarkkinassa ihan hirveän vähän tämmöisiä kaiken kattavia käytäntöjä, prosesseja, malleja ja niin edelleen. Mutta yksilö haluaa yhä enemmän vapautta ja vastuuta päättää siitä, missä ja miten ja mihin aikaan työ tehdään. Ja tässä kohtaa niin näen, että tulee tapahtua varmaan hyvinkin paljon kehitystä tässä lähivuosien aikana. Viimeinen megatrendi
liittyy sitten enemmän tähän työelämän kilpailukykytekijöihin, ja sieltä oikeastaan niin kuin kaksi asiaa, eli ensimmäinen on se, että osaamisella ei ole rajoja. Niin kuin tuossa alussa sanoin, niin meillä tässä koko ajan työmarkkinassa kasvaa tämmöinen niin kuin rajaton lokaatioriippuvaisten, riippumattomien diginatiivien määrä. Ja samaan aikaan sitten niin tämä rajaton liikkuvuus ei kuitenkaan ole välttämättä ihan niin helppoa. Eli tässä sekä tietysti niin kuin yrityksiltä ja organisaatioilta, mutta myöskin valtioilta vaaditaan tosi paljon nykyistä ketterämpiä malleja ja toimia kuin mikä tällä hetkellä esimerkiksi on mahdollista. Eli meillä on paljon regulatiivisia, tätä rajoittavia ja hidastavia haasteita. Ja sitten jos mietitään vaikka Suomea ja Suomen kykyä houkutella työperäisiä tänne tulevia henkilöitä muualta maailmasta, niin meillä on tietysti tämmöisiä asioita, kuten meidän marraskuun ja marraskuun vetovoimatekijät, mikä ei tee tästä kyllä välttämättä yhtään helpompaa. Meidän viimeisimmän osaajapulatutkimuksen mukaan globaalisti 75% työnantajista eri toimialoilta raportoi, että heillä on vaikeuksia täyttää tehtäviä. Suomen lukema viime vuodelta oli 70%, eli 7 työnantajaa 10 kertoo, että heillä on rekrytointivaikeuksia. Ja pelkästään niin kuin näitä lukemia ajatellen, niin tässä on kyllä niin kuin paljon vielä tavoitetta meillä edessä. Sitten oikeastaan viimeinen asia ennen lyhyttä kysymysosiota, liittyy näihin riskeihin ja resilienssiin, eli siihen, että mikä kaikki meillä on maailmassa tällä hetkellä rikki. Meillä on paljon ennakoimattomia disruptioita, häiriötekijöitä, joiden vaikutukset on ennalta arvaamattomia. Me totta kai voidaan rakennella kaikenlaisia skenaarioita ja sitten katsoa, että mitä todellisuudessa tapahtuu. Pelkästään pandemia ja sen jälkeen tapahtunut hyvin hidas toipuminen sekä sitten nyt Venäjän hyökkäyssota mainitakseni on ollut sellaisia asioita, jotka on merkittävästi rapauttanut ja haavoittanut erilaisia toimitusketjuja. Ja siitä syystä tosi monet organisaatiot on hakeutunut tämmöisiin niin kuin hyvin tiiviisiin partneruuksiin, karsineet ehkä tämmöisiä niin kuin rönsyjä sieltä täältä, yrittänyt keskittää sitä kumppanuutta mahdollisimman harvalle toimijalle ja luonut tämmöisiä niin kuin enemmän kehämallisia, puhtaasti enemmän paikallisia kumppanuuksia kuin aikaisemmin. Ja 90% yrityksistä tällä hetkellä suunnittelee, että tuotantoalan yrityksistä suunnittelee tuotannon tuomista takaisin lähemmäs niin kuin lähialueille hallitakseen paremmin näitä riskejä. McKinseyn tutkimus tai raportti kertoi tuossa, että yksi keskeisin kasvun kulmakivi tällä hetkellä on se, miten hyvin tai huonosti yritys kykenee hallitsemaan geopoliittisia riskejä. Minusta tähän tiivistyy aika lailla tämän trendin se pääajatus. Tässä oli meidän trendikatsaus, eli toivon, että olette viihtyneet ja toivon, että vaikka tämä nyt ei välttämättä tuonut mitään järisyttävän uutta, niin ehkä vahvisti jotain niin kuin, ajatuksia siitä, että missä me tällä hetkellä mennään, mihin asioihin ainakin on hyvä kiinnittää erityistä huomiota tässä hyvinkin pian, mieluummin tänään kuin huomenna. Mutta se, mitä haluan vielä summata tästä, niin on se, että vaikka maailma ja maisema on samaan aikaan tosi vaativa ja raju, niin kuin meitä ihmisiä, jotka kuitenkin tässä maailmassa eletään ja ajatellaan ja toimitaan, niin ajatellen tämä näkymä on toisaalta kauhean lohdullinen. Ja se on oikeastaan se, mitä mä haluan jättää tästä esityksestä kaikille. Mä luulen, että tässä kohtaa ei mennä meidän yritysesittelyyn, mutta joka tapauksessa jätän teille yhteystietoni, jos joku tästä nyt kiinnostui ja innostui ja syttyi, niin nämä on mun lempiaiheita, eli mielelläni jatkan kyllä keskustelua sitten vaikka pienemmissäkin foorumeissa. Kiitos. Kiitos Anne. Onko meillä täällä kysymyksiä?
sä et ole nähnyt, täällä on tullut ihan tosi paljon sydämiä ja peukkuja ja kaikkea. Että, hienoa palautetta tullut. Sydän on inhimillistä. Kyllä. Ja täällä on Ulf Sander kysyy, että onko mahdollista saada esitys. Kyllä. Ja sitten täällä oli Retu Hedda kysyy, kiitos kun toit esille myös mielenterveyden hoidon. Puhuit autonomian merkityksestä ennaltaehkäisyssä ja hoidossakin. Olen samaa mieltä. Tarvitsemme kuitenkin paljon sen lisäksi yhteisöä, yhdessä jakamista. Monet mielenterveyden haasteet eivät välttämättä juuri liity työhön, vaan esim. Parisuhteeseen tai yksinäisyyteen. Inhimilliset yhteisöt puuttuvat useilta. Rakkaudellinen työyhteisö voi olla hyvin hoitavaa ja ennaltaehkäisevääkin. Mutta tästä myös puhuit esim. Kunnioituksen esiin nostamalla. Kirsi sanoi, että erinomainen esitys. Kiitos selkeästä ja innostavasta puheenvuorosta. Suurkiitos, Anne. Tämä oli todella hyvä kokonaisuus. Ja sitten tässä on vielä muutama minuutti, jos joku haluaa avata mikin, niin voi avata mikin. Ja sitten mä haluan kertoa, että meillä on nyt Annen kanssa naistenpäivä taustat. Me ymmärretään hyvin, että naistenpäivä oli Suomessa eilen, mutta me vietetään tämmöistä Women's History Monthia täällä. Tämä on yhdysvaltalainen yritys ja tämä antaa tällaisen mahdollisuuden meille. Tuleeko kysymyksiä kyllä vielä? Mikäli ei, niin kiitos ajastanne. Toivotan kaikille inhimillistä työpäivää. Kiitos kun tulitte. Kiitos. Kiitos, hyvää työpäivää teillekin. Kiitos. Kiitos samoin. Moi moi. Täällä oli Ismo kysyy. Avaa mikki. Se oli vahinko. Okei. Kiitos hyvästä esityksestä. Kiitos.